Terve, torstaita edellään, eli vappuaattoa. Kello on nyt tällä hetkellä 20:10 aamulla, luonnollisestikin. Ja meikäläisellä on nyt taas vähän rytmit sinänsä vituilla, että meikäläinen heräs liian aikaisin ja mä en ole todellakaan mitään aamuihmisiä. Et kävi tosiaan vähän semmonen juttu, että mä näin jotain ihan helvetin realistista unta viime yönä ja siinä unessa mä katsoin kelloa ja se oli niinku 10:50. Ja sit mä niinku ajattelin, että nyt vois nousta ja laitoin kahvin keittimen päälle ja kaikkea muuta ja tein nää perusaamutoimet ja sit mä niinku vasta havahduin, kun mä katsoin tota seinäkelloa, että ei vittu, se on oikeesti vasta 20:07. Ja siitä asti nyt ollaan kukkuiltu sitten hereillä ja jossain vaiheessa voisi vielä pienet päikkerit ottaa ennen kuin alkaa tätä vappua juhlimaan. Mä ajattelin juhlia tätä ihan vittuillakseni, koska tää on työväen juhla. Terveisiä vaan kaikille menettöihin huutelijoille. En muuten mene, mutta kyllä mä vapun silti juhlin. Tänään on myös Elviksen epäviralliset syntymäpäivät. Me ollaan juhlittu sitä yleensä vappuna, koska sen tarkkaa syntymäaikaa ei nyt tiedetä. Mutta nyt sitten niin Elvis on 11V, vanha kolli, mutta erittäin hyvässä kunnossa, ainakin toistaiseksi ja toivottavasti vielä pitkään. Ja silloin tuolla kaapissa nyt kissanmaidot ja dreamiesit ja vastaavat odottelemassa, että jonkinlaiset bileet saadaan aikaiseksi. Mutta joo, meikäläinen tosiaan hoitelin nyt nuo kaikki kauppa-asiat jo eilen, kun mä ajattelin, että tänään tuolla varmaan porukkaa sitten jonkin verran liikenteeseen, että viitti lähtee tonne kukkuilemaan, ei sinänsä tämän epidemian takia, vaan sen takia, että ihmiset on niin perseestä. No, ilmeisesti sitten aika monet paikkakuntalaiset niin ajatteli samalla ja tuolla oli ihan kivasti sitten porukkaa liikenteessä eilen. Et sinänsä sitten ei oikein sitten mennyt ajatukset ihan nappiin, mutta asiat tulisi kuitenkin hoidettua ja se on pääasia. Ja meikäläisellä oli täksi illaksi niin koppa pirkkaa tossa. Ja noilla nyt pitäisi sitten pärjätä. Mä ostin eilen muutama ylimääräisen kaljan ja mä itse asiassa on innostunut jo vähän muutaman nappailemaan tossa, mut yritetään koppaa säästää sit sillä lailla. Että sillä sit pärjäisi niin kuin ihan iltaan tai yöhön asti. Ja tosiaan noin varmaan pienet päikkerit tulee jossain vaiheessa vedettyä. Mut joo. Ja eilen tuli siivottua sit kämppä ja ja ruokaa on niin jääkaapissa, että ei tarvitse enää kokkailusta murehtia. Tai yleensä käy yhtään mistään. Että voi ottaa ihan iisisti ja huomioida nyt senioriherraa. Mut joo, tuo ulkona on tommonen perseilma. Ja vittu, kun mä oon välillä vituttaa, kun noin helvetin linnut huutaa tossa noin yötä päivää. Varsinkin nyt, kun alkaa nää kelit olemaan semmoset, että joutuu pitää ikkunoita auki. Onneksi mun nukkuessa on kuitenkin aina korvatulpat, mutta en mä tiedä, silti vituttaa. Katsotaas nyt, missä toi synttärisankari luuraa tällä hetkellä. Pöö. Hyvää syntymäpäivää, rakas. Hyvää synttäriä, Elvis. Moi.
Ihana poika. Oi, hyvä syntymäpäivä. Niin. Hyvä syntymäpäivä. Ihana. Miltäs nyt tuntuu? Laitan jossain vaiheessa sulla sit jotain herkkuja. Mä lupaan hommat sulle jotain kivaa sitten myöhemmin. Täältä Harjavallasta ei vaan oikein kissoin löydy mitään. Leluja tai vastaavia. Mutta vois laittaa tilaukseen sit jostain jotain kivaa. Sä oot aina pikkuinen poika, vaikka sä ootkin jo vanha herra. Mulle sä oot aina pikkupoika. Mut joo, varmaan jos ei nyt tekniikka vittuille vastaa, niin jossain vaiheessa saattaa sitten tää striimin tynkää tulla, mut se tulee sitten myöhemmin, jos on tullakseen. Elvis muuten ajatteli vetää. Nyt se kiehä näitä huumesuklaan perässä, eli toisin sieltä jotain kissanminttua. Se aloittaa näköjään vapujuhlimisen vähän etukäteen. Tai etukäteen, mutta suht ajoissa. Pian sä oot kuule ihan pilvessä, jätkä. Oikein. Hyvä. Mut joo, pitää tosiaan katsoa mitä meikäläinen nyt touhuilee. Vähän toi kitaran soitto innostais, mutta saas nähdä mitä tapahtuu. Mut ei kai tässä nyt tältä erää sen ihmeempiä. Elis menee taas muuten kylään, että näkyykö mummo jo? Ei näy. Mummot on karanteenissa, hyvä niin. Toivottavasti pysyy siellä pitkään. Mut joo. Ei kai tässä muuta. Helvetin hyvät vaput kaikille, ketkä käytte töissä. Ja palaillaan asiaan jossain vaiheessa. Terve!